Hyvää iltaa suoraan täältä Suomen Turusta. Seuraavaksi kerron teille 10 hyvää syytä siihen, miksi kannattaa olla Tinderissä. Kohta numero 1. Voi pelata Tinder-juomapeliä, koska mikä muukaan olisi parempi juomapeli tai hauskempi juomapeli kuin Tinder-juomapeli. Kohta numero 2. Tulee puhuttua paljon erilaisille ihmisille, nimenomaan sellaisille ihmisille, joille ei välttämättä muuten tulisi puhuttua. Kohta numero 3. Löytää uusia lukijoita blogilleen. Kohta numero 4. Tulee kuulleeksi mitä kummallisimpia repliikkejä ja kommentteja. Esimerkiksi suoraan omasta Tinderistäni. Hei, jos sun pitäisi valita 2 esinettä ja liimata ne käsiisi koko loppuelämäksi, niin mitkä ne olisi? Kohta numero 5. Saa uusia virtuaaliystäviä. Kuten itse olen tutustunut Amistamiin, josta olen kirjoittanut myös blogissani. Ja hänhän on siis todellakin todella hyvä ystäväni, mistä esimerkkinä kerrottakoon semmoinen, että vähän aikaa sitten mä luulin, että Amistami oli suuttunut mulle. Ja tästä sitten suuresti pahastuin tai harmistuin, niin tein sitten Amistamille tällaisen todella hienon videon, jonka lähetin hänelle, josta mä sitten sanoin, että toivottavasti hän nyt sitten vielä haluaa olla mun ystävä. Kohta numero 6. Kuulee mitä erilaisimpia asioita parisuhteettomuudesta ja parisuhteissa. Eli tänä aikana kun mä oon ollut Tinderissä, niin käsitykseni siitä, että suomalainen mies ei puhu tunteistaan tai tällaista tunne-elämän kokemuksistaan, niin on täysin kumoutunut, koska niin vaikka aiemminkin on kirjoittanut siitä, niin Tinder-chatissa suomalaiset miehet kertovat tunteistaan. Ja kohta numero 7. Saa sovittua treffejä ilman, että liikkuu kotoaan yhtään mihinkään. Niin ei tarvitse lähteä mihinkään sen kun vaan on Tinder-chatissa ja siellä sopii deittejä vaikka viikon jokaiselle päivälle. Todella helppoa. Kohta numero 8. Oppii todella paljon deittailusta. Itse mä oon oppinut sellaisen, että niin kuin mä aiemmin luulin, niin deittailu ei mene sillä tavalla, että niin kuin ensin nähdään joku ihminen ja sitten jos se on niin kuin ok, vois nähdä uudestaan, niin nähdään uudestaan. Että jossain vaiheessa on silleen, että no ei, niistä ollaan silleen, no kiitos, mutta ei. Ja se siitä. Ei, se todellakaan mene niin, vaan se menee niin, että nähdään ja sitten se ei enää nähdä, niin ei kuitenkaan mielellä olla silleen, tai ei olla sillä lailla, että niinku ei. Tai vaikka oltaisikin ei, niin sitä silti uskota, koska niin kun aina voi niin kun tehdä muutaman kuukauden vasta se comebackin, että tulee jossain, että on jatkanut tämän ihmisen seuraamista vähän somessa ja vähän tietää, ja sitten voi tulla niinku tälle toiselle niin kertoo Facebook-chatissa tai omia kuulumisia tai kyselee jotain tai kertoo jotain itselle tärkeitä asioita. Se ei tavallaan koskaan loppu, se vaan niinku jatkuu. Kohta numero 9. Saa paljon materiaalia blogiin ja hauskoja tarinoita kerrottaviksi. Eli no tietysti ensin se, että aina nämä ihmiset, jotka on, niinku, jos ne pääsevät mun blogiin, niin järjestäen kaikki on ensinnäkin A, käynyt lukemassa näin sanotaan, B, todella niinku, kiitollisia, että hän pääsi, se on silleen vau siistiä, että hän pääsi sun blogiin. Okei? Sitten tässä kaikilla ei ole tällaista tarvetta kirjoittaa Tinder-dateissaan blogiin, wow. Niin he saa sitten paljon niinku tällaisia tarinoita kerrottaviksi. Et esimerkiksi mun täytyy niinku kertoa, että mun ensimmäisellä Tinder-dateilla tai treffeillä sattunut hupaisa tarina hullusta eksästä siitä, kuinka tämän datein eksä sitten saapui keskellä Tampereelta Turkuun ja yritti jäljittää minut ja mitä kaikkea käänteitä tässä tarinassa olikaan, niin se on kyllä yksi, niin kun, en ole varmaan koskaan elämässäni kertonut yhtään tarinaa niin monta kertaa kuin mitä on sen niin tänä syksynä kertonut. Siitä on todella legendaarinen tarina. Ja sehän on ihan hauskaa. Et on sitten jotain niin kiinnostavaa kerrottavaa muillekin. Ja kohta numero 10, viimeisimpänä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, on aivan vitun hauskaa. En tiedä, onko mulle sattunut näin paljon hupaisia, tai varmasti sattunut näin paljon hupaisia sattumuksia mun elämässäni viimeisen puolen vuoden aikana. Eilen olisi ollut Tinderissä. Esimerkiksi eilen tällainen masterpiece-idea mulla oli Tinder-treffit kello 3.30, ei siis 15.30, vaan 3.30 Turun kauppatorilla. Ja siitä sitten mentiin Hesburgeriin. Ja siinä sattui sitten semmoinen hieman hauska juttu, että oltiin siinä Hesburgerin jonossa ja sitten siinä se edellä seisty miespuolinen henkilö kääntyi juttelemaan meille. Ja mä ajattelin, että tämä on todella hauska, että hän varmaan alkoi juttelemaan meille, koska hän varmaan siinä kuulee, että me oltiin tässä tällaisilla erittäin fiksuilla Tinder-treffeillä. Ei. Hän halusi iskeyttää mun Tinder-datein.
Ja he sitten alkoi keskustella siitä, että onko tämä tyyppi, kenen kanssa mä olin treffeillä, niin onko tämä tyyppi varma, että hän ei homo. Ja no sitten tässä nämä kaksi vielä muuta edemmäistä sitten siitä enosta, niin hekin sitten halusi osallistua tähän keskusteluun. Ja siis se oli vaan todella hupaisa, mä en tiedä mitään muuta kuin nauraa. Kyllä mulla on ainakin ollut todella hauskaa, jos ei niinku mitään muuta. Eli loppuun sanottakoon se, että jos sä oot sinkku ja et ole vielä Tinderistä, niin minkä ihmeen takia sä et olis, koska se on vaan niinku hauskaa, avartavaa ja ehkä joskus joku voi löytää sieltä elämänsä miehen tai naisen.